Tässä on tämmönen hauska video, jonka haluan näyttää teille. Niin me on paskaa. Pudalainen. Kringäijä. Derby. Esikouluikäiset mutantti-ninjapojat. Futurama. Greasus Viit. Haista paska. Junan vessa toimii paremmin kuin junan netti. Kouvola on paska kaupunki. Löyhä. Mekis. Nuoleskelija. Oksennustauti. Piru heittää paskaa konepellille. Guna. Rasvanen äijä. Sufi. Tekisi mieli mennä potkimaan niitä sansarun jätkiä persuksiin. Universaali homma. Vaatteet päälle. VTF. XD. Ja ylilauta. Zombipeli. Olisit vaan pitänyt lärvits ummessa. Ärräpäitä. Örkki. Miksi hiukset on näin pitkät? Mene parturiin saat.